Ei toimi yhdistelmä tää. Microsoft temppuilee Linuxissa ja mulla hajoaa pää. Mut yhden asian ymmärrän, teidänkin se täytyy ymmärtää. Tää on kerettiläinen liittoisen toimintaa määritä edessään. Intune kaatuu, Wonout huutaa, credential invalid. Enkä osaa tehdä muuta. Yritin putsata välimuistit, keiringit ja kaiken muun. Mut Azure pitää kiinni kuin eksää ja mä hulluksi tuun. Microsoft, sinä pieni ja pehmeä paholainen. Aina vaadit, että käyttäjä on sinun alamainen. Linuxin poika yrittää sua ymmärtää, mut ilman IT-tukea ei synny tätä yhteyttä. Ei millään tää. Nyt Azure AD:ssa näkyy koneeni 2 kertaan. Ja kumpaakaan en saa poistettua omin kourin milloinkaan. Intune ei rekisteröi uutta, se huutaa virhettä ja tukahtuu. Tarvitsisin nyt teitä, hyvät adminit, että tää tilanne rauhoittuu. Siispä pyydän näin laulaen, poistakaa molemmat Linux-laitteeni Azure AD:stä. Puhdistakaa tie, että uusi rekisteröityminen sujuu nauraen. Kun nuo 2 kummitusta on poistettu rekistereistä, päivitän laitteen ja Intune lopulta hengittää ja lopulta välittää meistä. Microsoft, sinä pieni ja pehmeä paholainen. Sinun maailmas vaatii admin-oikeudet ja olet ylivoimainen. Kun IT-tuki vain nuo laitteet Azuressa tuhoaa, niin Linus ja minä saamme vihdoin Teamsit taas toimimaan. Kiitos jo etukäteen tästä operaatiosta. Tää on tarina miehestä, koneesta ja pilven kirouksesta. Kun nuo laitetiedot pilvestä poistatte, lupaan ettei tästä enää synny uutta biisiä, vaikka haluan.